No niin, terve taas. Esittelen tällä videolla, miten tehdään sway, eli miten jaat helposti materiaalia opiskelijoille kännykkään ja tietokoneeseen. Materiaali tarkoittaa tässä tekstiä, kuvaa lähinnä, miksei videotakin. PDF:ien muiden jakamiseen tämä ei välttämättä ole hyvä. Mutta en tiedä, kannattaako PDF:iä hirveästi kännyköihin muutenkaan lähettää, vaan nyt kannattaa käyttää sellaisia ratkaisuja minun mielestäni, jotka taittuu helposti kännykkään. Ja Sway on siitä hyvä, se toimii kännykässä ja tietokoneessa, samoin kuin tuo Forms taittuu sinne hyvin. Käynnistetään selain, tämä toimii selaimella. Mennään office.com-osoitteeseen. Ja meillä on siellä koulun tili. Katso vain, että olet kirjautunut koulun antamalla helao.fi sähköpostilla. Mene Swayhin ja luo uusi tyhjä Sway. Näin. Tämän Swayn käyttöliittymä on tosi helppo. Tähän kirjoitetaan otsikko. Tästä lisätään uusia otsikoita. Näin. Ja näiden otsikoiden alle voi sitten tehdä tekstejä. Tähän tyyliin. Näihin voi helposti lisätä sitten kuvia ja videoita täältä näistä tausta. Ruuduista pääsee niihin. Näihin kannattaa tutustua. Täällä on monia eri vaihtoehtoja. Myös videoiden upottamista ja muuta. En tiedä, miten Microsoft ja muiden palvelimet nyt pystyy näiden videoiden ja muiden kanssa toimimaan, mutta teksti nyt on ainakin suht kevyttä verkossa. Swayn asetuksia voi vähän muutella. Täältä voi poistaa mahdollisuuksia muuttaa tai näin poispäin. Tämän idea on lähinnä tehdä se mahdollisimman helpoksi opiskelijoille. Tärkeintä on, että tämä Sway on jaettu kaikille, joilla on linkki. Eli tämä vaihtoehto täytyy olla valittuna. Ja täältä sitten tarkastelulinkki kopioidaan näin. Ja katsotaan nyt, miten tämä sivu nyt käyttäytyy. Tätä kannattaisi nyt vähän editoida, tätä ulkoasua. Meidän silloin tämä ulkoasu kenttään ja tyylit kenttään. Tämä on hyvä, tämä tyyleissä tämä pystyasettelu, eli silloin kännykällä tämän Swayn niin kuin selaaminen toimii helposti, niin kuin intuitiivisesti, niin kuin kännykällä usein toimitaan. Eli itse suosin tätä. Täältä voisit valita tyylin ihan vapaasti eri vaihtoehdoista tai luoda sitten ihan oma tyyli tuosta mukauta vaihtoehdosta. Hirveän niin kuin joustava tämä Sway ei ole. Tämän idea on lähinnä olla mahdollisimman helppo ja automatisoitu niin kuin tämmöinen esitelmien tekemisen väline, mutta musta tämä on toiminut kauhean hyvin kurssimateriaalien niin kuin, jakamisessa. Siis semmoisen niin kuin, tavallaan vaikka oppitunnin asioiden kertaus tai tämän tyyppisissä jakamisissa. Ja kännykkäähän tämä menee
kätevästi näin. Eli otetaan tämä jakolinkki täältä näin ja jaetaan se kännykkään sitten joko lähettämällä se linkkinä tai voi tehdä myös tämmöisen QR-koodin. Tänhän voi sitten upottaa vaikka paperille tai mihin tahansa. Näin. Otetaan tuosta toi. Noin. Ja nyt tämän QR-koodin, kun laittaa kännykkään, yksinkertaisesti oikeastaan vaan useimmat kamerasovellukset käynnistää sen ihan vaan osoittamalla tätä QR-koodia. Riippuu nyt kännykän iästäkin ehkä ja appsien iästä. No nyt tämä sivu on kännykällä luettavissa. Tämä on niin lyhyt, että tätä ei voi scrollata, mutta tämän scrollaaminen toimisi nyt ylös alas. Näin poispäin. Kuvat tämä taittaa joskus vähän kehnosti sen takia, että se käsittelen enemmän semmoisen visuaalisena elementtinä eikä ehkä niinkään niin yksityiskohtaisena kuvina, mitä me ehkä enemmän tarvittaisiin, mutta tästä sitä kuvaa voi klikata, jolloin sen saa ainakin siinä kännykässä näkymään niin leveänä kuin se siihen mahtuu. Ja tietenkin tässä on se etu, että opiskelijat voi jakaa näitä toisilleen myös jos vaikka semmoisen ohjeistuksen antaa, voit ehkä auttaa toisiaan käyttämään näitä. Okei, tämmöistä. Peskää käsiänne. Nähdään taas.